Kalaa tulee. Oishan tuonnehan olisi voinut ajaa autolla. Harpolla. I don't understand. Niin kuin näette, tässä on niinku näytillä nyt tää niinku välineurheilun tilanne tässä. Mutta mitä sä oikeesti tarvit, että sä saat kalaa? Kato. Mulla on kaira, pilkki, ämpäri kautta istuinkombo, joka myös toimii Katos tätä. penkkinä. Kun mä löydän hyvän spotin, mä oon silleen, tossa. Oota. Kun mä löydän hyvän spotin, mä oon silleen, että tossa. Mä löydän hyvän spotin, niin mä oon silleen, että tossa. Katoppa. Nyt. Hello. Tästä tulee. Näin. Tähän me ollaan heitetty. Jumalauta! Hoi! Henkilösiikku! Se on luikasta. Ui saat. Onko tässä joku hirvejä? Mitkä nää? Hirven jäljet. Ei, noin on koiran jälki. Tässä suoraan alapuolella niin me ollaan saatu kalaa tästä. So all facts, no good. Jep. Ei kun tuolta pää. Ei kun... Nää on ne... Tässähän on ihan vitun syvä. Nää on ne kaukaiset kaislikot, niin mihin me on. Pitäisikö... Siinä. No vittu munkin! Pekki tekee sen. Kas? Eikä! Siinä se tuli. Vas. Taas. Vedetäänkö me samalla reijällä? Onko se joku juttu? Ei. Eikö? Gunner Unite, same hole. You know? Meikä laittaa tähän. That's so smooth! I can't believe you've done this. Up and down. Onko se joku juttu, että pelkällä tämmöiselläkin pilkitään? Juu, anna mennä vaan. Pelkällä tämmöisellä koukulla? En mä tiedä. Mä en oo hirveästi pilkkinyt. Tai siis on. Kokeile. Tweaking. Koita vähän pyörittää niinku. Goonin. Smile. Howling up my on you. Tulee. Onks sulla mulle joku... Oliko sä tänne pilkkimään ilman pilkkiä? Ei mulla oo pilkkiä. Tervetuloa Wildlife-haasteeseen. Me ollaan tässä viikon ajan eletty vaan sillä, mitä luontoäiti meille tarjoaa. Me ei olla syöty yhtään mitään. Nyt katsotaan, jos saatais ruuaksi kala. Oi. Kato! Tämmönen jölli sieltä tuli. Monster sponsor me. Ei vittu, en tätä saa tonne veteen. Kui? No kun tuohon tulee semmoista loskaa, niin ei se tiedäkö uppoa siitä sen enemmän. Kyllä mulla meni tuolta välistä. Perkele, mulla olisi ollut semmonen kauha siellä aitassa. Mitä sä teit siellä aitassa niin kauan ja ei tullut kauhaa? Etin pilkkikamuja. En mä tajunnut sitä kauhaa, mä oon pahoillani. Ei se mitään. Out there is where the big fish are. Let us go catch them, said big fish. I've come face to face with the mammoth. Muumien postimies. No nyt sillä on tuo pilkki kiinni sillä selässä. Vai onks tää niinku siinä... Sieltä saapuu kalamiesten kalamies. Sanotaanko, että hän on Kuopion Jeremy Wade. Urallaan napannut useamman kymmeniä kiloja painavia petokaloja Suomen vesistä. Kallaveden kauhu. Hän on Titus Space Marine.
Niin kuin huomaatte, että itse maalattu pakki kädessä, vasemmassa kädessä, huijaa kaloja jo maalta. Vihreä väri, luonto. Ai. Nyt tulee. Tänään pojat syödään hyvin. Ollaanko me liian matalalla? Tuu nyt neuvomaan! Joku metri vähän. Varmaan pitäisi mennä vähän syvemmälle. Mutta sille... Varmaan pitäisi mennä syvemmälle. Oi. Mä luotan vielä tähän spottiin. Haisteliko sä sitä? En haistella. Oliko sä näin? Tuossa on käynyt kala kiinni. Mä maistoin näitä. Joo. Joo, on. No ei osaa pilkkiä. Minä en tiedä, miten näitä kaloja otetaan täältä. Ei. Lähettiin. Mä menisin kyllä tuonne kaislikon viereen enemmän. Ei oo viinaa. Häp. Viinaa? Kuuliko vai? Kuka sano? No niin, tervetuloa. Täällä ollaan Homeperseen suolla. pilkki hommista Sensuroit sitten tuo, ettei meitä paikanneta. totta. Meidän kalapaikka. Niin. Tää on niin salainen kalapaikka, ettei edes kalat tiedä siitä, eikä? Niin, joo. Täällä ollaan aika mieto tuuli. Tuulee tuolta järveltä. On tämmönen mukavaa. Siitä on hetki, kun on viimeksi käynyt pilkillä, mutta alku oli ihan hyvä mieli. On vieläkin hyvä mieli. Ei tässä mitään. Itse kävin tuossa eilen pilkillä, tuli aika isoa kalaa. Mä kävin itse asiassa kuukausi sitten pilkillä, niin oliko se nyt tuommoinen? Niin, samanlainen, mutta silleen vähän isompi oli mulla eilen. Oli mulla niinku tuommoinen. Niin, siitä sitten vähän. Sehän piti ottaa semmonen koukku mukaan, että sen sai pois sieltä. Joo, no kuitenkin edellä mainitussa paikassa kalassa. Vielä ei oo tullut. Millä sä vetelet? Tämmönen Jasun lusikka. Noillahan kesällä tuolla tuli. Niin tuli, joo. Sitten mä näin jossain, että tämmöset on ihan hyviä niinku pilkillekin. Eipä oo vittu mitään tullut, mutta näin on. Tai siis on tullut. On. Ei tänään. Eilähän tuli vitumonen vonkale, mutta... Voi että! Mieti kun laittaa koukun päähän makkaraa. Oi, no nyt on! Yksi lenkki. Haisee vielä kesän Niin kalat täällä vitun sangasta. Todisteita. On vielä ollut. Kalaa tulee. Kalaa tulee. Sitä vähän kuntoilla. Paleltuu muuten. Se on siinä. Mikäs perkele siellä? Meinaako se tuolla saada kalaa?
Ei nyi. Ei nyi. Nykiikö? Se on kala liikkunut. Aina kysyy samaa. Kyllä näillä pilkkiöillä on niinku aika järkyttävä niinku kärsivällisyys. Mä tiedän. Tietääkö ne sitten paikat paremmin kuin me? Tehdäänkö semmonen, että on 4 kairataan ja potkasta? KP, minkälainen varustus sulla on ollut nyt tänään tänne pilkille? Mulla on mun mielestä aika normaalit itse asiassa. En tiedä mistä tää... Mulla on jönssit tuolla alla, kerrasto alla. Sitten mulla on toppahousut. Ja sitten mulla on fleecepaita ja sitten mulla on tämmönen tuulitakki. Niin että pikkusen näyttää... Eikö mulla vaan niinku tuli mieleen... Ei mitään. Mitä? Mitä? Seuraava video on 100 keissiä mieluummin kuin tällä kylmässä tuulitakilla. Tää on sitä elämää. Mm-hmm. No jos ei tuolla tuu, niin... Hello, how are you? I am under the water. Please help me. Here too much raining. Kato, lähti hakemaan kaloja. Noniin, nyt on päivä pulkassa ja tässä on tämmönen hirviö tarttu. On painava, on mötikkä. On mötikkä. Mikähän tää on, joku 17 kilonen? On tää 22 kilonen ainakin. Joo. Joo, ja tästä reiästä se kaiketi tuli. Pidä kiinni, ettei... Oi. Nyt on tulinen haaste. Peliä. En mä saa. Ui. Ja KP-aloitus pikkusen on jalkalinjaus kyseenalainen. Ai. Ja Elmeri aloittaa vahvasti, Kosti-Pekka palauttaa, Elmeri palauttaa. Kosti-Pekka ja Elmerin taisto. Vittu, en pysy mukana näissä selostuksissa. Ai. Game point. Ja pelipiste. Jännittäviä hetkiä eletään tällä hetkellä. Ai. Verkko ali. Ja peli loppuu Mitä siihen. nää juomaan lakiksen? Ja millä eväillä nyt sitten seuraavaan peliin ja miten tästä lähdetään tauolle? Hyvillä mielin tauolle tästä nyt. Ja Onko jotenkin kaukana tuo haastattelu? yksi helpoimmista peleistä tällä kaudella. Loistavaa, onko jotain kommentteja kotiin? Terveisiä kotiin. Kiitos. Vitsi! Nuo jätkät ei osaa pelata. Ei toikaan. Zack. Scheiße. Ich bin ein... Was? Zack. Was? Tahdotko olisi löytänyt joku vanha aarteen? Oh. Niin, otetaanko me tota? Onko se silleen, että I hate to do this to you? He is a warrior. I'm a warrior and he ain't no Alexander. No niin. I'm Alexander the Conqueror. 33,5. Ei. Joo. Jäät ulos alastomana ilman avainta. Mulle on muuten melkein käynyt se, mutta en ollut alasti.
Anna nyt edes 3, että mä voin korottaa. Aijoo. Mä en oo mikään huono. Gooner. Together we are gooners. Vähän kuivaa suu näihin. Olisiko jotain juomaa?